Koulun ruokailusta tehdään kerran viikossa epämiellyttävän tilan. Viikoittainen päivä, jolloin kaikille on tarjolla ainoastaan liharuoka. Koulun ruokailusta tehdään kerran viikossa epämiellyttävän tilan. Viikoittainen päivä, jolloin kaikille on tarjolla ainoastaan liharuoka. Eikä. Jos siis kerran viikossa koulussa tarjotaan ateria, jossa ei ole lihaa. Jos siis kerran viikossa koulussa tarjotaan ateria, jossa ei ole lihaa. Jos siis kerran ei ole lihaa. Jos siis kerran viikossa koulussa tarjotaan ateria, jossa ei ole lihaa. Eikä. Ja minä teen itsemurhan. Kyseessä on yhden ideologisen klikin henkilökohtaisten eettisten valintojen pakkosyöttäminen. Stalinistinen. Stalinistinen. Jeesus puhui aikanaan fariseuksista. Stalinistinen. Jeesus ja minä. Stalinistinen. Stalinistinen. Jeesus ja minä. Stalinistinen. Jeesus ja minä. Stalinistinen. Stalinistinen. Jeesus ja minä. Ovatko hylkeiden metsästys kielletty? Ei pitäisi olla, koska saisimme silakkaa enemmän syötäväksi. Mutta nyt on hylkeitä, jotka syö sen silakan. Ovatko hylkeiden metsästys kielletty? Ei pitäisi olla, koska saisimme Ainoastaan liharuokaa. Ainoastaan liharuokaa. Ainoastaan liharuokaa. Ainoastaan liharuokaa. Viikoittainen päivä, jolloin kaikille on tarjolla silakkaa enemmän syötäväksi. Älyttävää. Jos siis kerran viikossa koulussa tarjotaan ateria, jossa ei ole lihaa. Jos siis kerran ei ole lihaa. Stalinistinen. Jeesus ja minä. Stalinistinen. Stalinistinen. Jeesus ja minä. Koulun ruokailusta tehdään kerran viikossa epämiellyttävän tilan. Viikoittainen päivä, jolloin kaikille on tarjolla liharuoka. Tällä tavalla me saadaan aitoa ekologisuutta aikaiseksi ruokapöytään. Liharuoka. Viikoittainen päivä, jolloin kaikille on tarjolla ainoastaan liharuoka. Jos siis kerran viikossa koulussa tarjotaan ateria, jossa ei ole lihaa. Jos siis kerran ei ole lihaa. Lihavuus tulee varmuudella lisääntymään nuorison parissa. Varma, riippumatta mitä me teemme. Varmuuden. Lihavuus tulee varmuudella lisääntymään. Lihavuus tulee varmuudella lisääntymään. Lihavuus tulee varmuudella lisääntymään. Liha. Ja on tarjolla kerran viikossa. Vierustoverini itki itse. Laitoin kaalinpalat tuonne poskilihaksiin ja kun opettajan selkä kääntyi, niin sieltä ne pulpettiin tai penaaliin työnsin. Ja minä sanoin, lyö mies. Ja minä teen itsemurhan. Minä hyppään ikkunasta. No, mä en edelleenkään koske keräkaaliin mistään hinnasta. Että perunavilja on tarjolla kerran viikossa. Vierustoverini itki itse. Laitoin kaalinpalat tuonne poskilihaksiin ja kun opettajan selkä kääntyi, niin sieltä ne pulpettiin tai penaaliin työnsin. Ja minä teen itsemurhan.